Välillä on ihan hyvä viettää yö muuallakin kuin mökissä tai autossa, niin tultiin tähän Scandic Kuopioon ja otettiin hyvä työunet, mukava aamupala tossa, pistettiin kamat kasaan, siistittiin vähän juttuja ja tässä lähdetäänkin sitten kohti Simpelettä. Eihän Kuopiosta voi lähteä eteenpäin ilman vierailua Huuhnametsässä, joten kävimme ottamassa siellä mukavat aamulämmöt. Radan 24 väylää tarjoavatkin reilusti tekemistä heittäjille, sillä radalta löytyy vaativia väyliä, tiukkoja linjoja ja varsin kauniit puitteet harrastamiselle. Kahteen eri mittaiseen kokonaisuuteen jaetulla radalla voi käydä pienemmän pyörähdyksen tai vaihtoehtoisesti siellä voi temmeltää vaikkapa koko päivän. Koko radan kierrettyämme jatkamme metsän silmiksestä matkaa virkistyneenä ja hyvin lämminä. Saavuttiin justiinsa Mikkeliin ja napattiin haastattelun paikallinen suurmies, eli seuran puheenjohtaja Timo Ruuska. Morjesta. No moro moro. Mitenkä menee? No mitäpä tässä. Työntäyteinen kevät on ollut tässä näin, että ollaan väsätty tänne Mikkeliin nyt sitten toinenkin rata. Että nyt pitäisi olla sitten ihan tommonen kisakäyttöön sopiva rata kanssa Mikkelissä. Että. Kyllä, ja käsittääkseni siis Mikkelissä on aika aktiivista seuratoimintaa. Mitäs kaikkea te teette? No joo, aika lailla kaiken näköistä. Se lähti kyllä niin kuin alusta asti tosi hyvin käyntiin täällä näin. Että tietysti alku nyt oli vähän semmoista tunnustelua, kun ei oikeastaan ollut paikkakunnalla juurikaan mitään tietoa. En tuntenut ketään, joka harrastaisi. Kun ei ollut tietysti rataa, niin ei ollut varmaan sitten harrastajiakaan. Itse kävin tuolla pentujen kanssa tuolla Vesileppiksessä, itse asiassa Leppävirralla, ja siellä ei ollut mitään tekemistä. Ajattelin, että uinnin ja hiihtoputkeen tai missä hiihtämässä käytiin siellä, ja sitten ajattelin, että pitäisikö kokeilla frisbee-golfia, ja ostin pari kiekkoa ja mentiin mukulojen kanssa sitten siihen radalle, ja no pentujen mielestä se oli aika hölmöä, mutta sanotaan niin itse kiersi sen radan siinä vissiin 3-4 kertaa sen illan aikana ja innostuin sitten aivan täysin, ja soitin jo yhdelle kaverille sitten, että nyt löytyi taas hyvä laji, että tää voisi lähteä koittamaan. Ja sitten sain kuulla samana syksynä, että Mikkelin kaupunki olisi niin frisbee-radalle antamassa 10 000 euroa. Ja mä, no okei, että frisbee-rata tulee, ja sen kummemmin sitä ajatellut. Ja kunnes kuuli sitten, että se rata olisi tulossa Urpola uimarannalle, laitettaisiin 6 koria ja se olisi sitten siinä se rata. Ja sitten että hälytyskellot soi, että mikähän tämä juttu oikein on, ja tartuin sitten itse siihen toimeen, niin kuin, että aika isonkin neuvottelun jälkeen niin sain sitten tavallaan itselle omille harteille tein tämän radan sitten sen alkuperäisen 12 väylää itsekseen kaverien kanssa tähän. Nämä oli vielä silloin Metsähallituksen maita, että siinä joutui käymään neuvottelemaan useampaan suuntaan. No sitten saatiin rata valmiiksi, sitten tulee vähän tänne heittäjiä ja sitten tulisi vähän enemmän, ja sitten ajattelin, että seura pitää perustaa siinä 2012 syksyllä perusti sitten seuran, ja aika nopeasti siihen liittyi muutama 10 jäsentä, taisi olla eka syksynä parisenkymmentä, ja sitten 2013 se oikeastaan räjähti sitten niin kuin tosissaan käsiin se homma, että rupesi tulee entistä enemmän niitä heittäjiä. Ja viime vuosi oli sitten jo niin tuskainen tässä loppukesästä, että tämä rata oli niin täynnä, että ei täällä oikein pystynyt sitten oikein harrastamaan. Se alkoi olla niin sellaista, että yksinkertaisesti joka tiillä oli jo porukkaa, se ei oikein edennyt mihinkään, porukkaa jonossa tuossa. Sanoin jo silloin kaupungin näille ihmisille 2012, kun rata valmistui, että me tarvitaan tänne parin vuoden päästä toinen rata, ja ne nauroi niin partaansa, että niin varmaa, että niillä ei ollut oikein uskoa tähän lajiin vielä silloin. Ja nyt sitten neuvottelu oli pikkusen helpompaa nyt toisen radan suhteen, että ei oikeastaan tarvinnut sitten hirveästi neuvotella, että joo, tehkää vaan ja hyvältä näyttää ja näin, tällaista meininkiä sitten. Miten sitten niin seuran puheenjohtajan näkövinkkelistä, mitä vaaditaan siihen, että hommat saadaan toimia hyvin seuratasolla? No kyllä se siitä varmaan niistä seuran jäsenistä sitten lähtee, että semmoinen aktiivinen porukka, jotka osallistuu talkoisiin ja yleensäkin siihen kokonaan siihen toimintaan, että on sellaista innostunutta porukkaa. Että tietysti harrastuksen alkuvaiheessa se on ainakin aika helppoa, koska kaikki on aika innoissaan. Ja sitten semmoista kaiken näköistä toimintaa siihen seuraan, että se ei niinku hyynähä se seuratoiminta semmoiseksi pelkästään, että vähän viikkokisaa ja silloin tällöin. Semmoinen niinku aktiivinen meininki. Meillä on tässä niinku
pietty semmoisia yrityksille semmoisia opastuksia, että saatu vähän varoja seuralle. Ja tietysti sitten kun on varoja seuralle, niin pystyy kaikennäköistä järjestämään. Vähän reissua Ruotsiin ja kaikennäköisiä pikkukisoja ja seuran välisiä ja tämmöistä näin. Miten sitten lyhyesti, mitä tulee tapahtumaan seuraavien vuosien aikana? Meidänkin seura aktivoituu niin kuin enemmän tuohon kilpatouhuun, eli ruvetaan järjestämään niin kuin isompia tapahtumia, SFL-alaisia kilpailuja. Mikkelissä ei ole järjestetty vielä yhtään SFL-kilpailua. Se on nyt ollut vähän, että tehdään sekin asia sitten kunnolla, että ei viiti lähteä sille räpeltämään niitä. Tehdään sitten hyvää tapahtumaa ja nyt on niin kuin paikat kunnossa sitten, että pystytään järjestämään erilaisia kilpailuja täällä. Varmaan se on nyt sitten iso askel. Kyllä. Kiitos Timo. Kiitos tästä. Me jatketaan tästä parin kierroksen verran Mikkelissä heittelyitä ja suunnataan sitten viimeinen etappi kohti Mäntsälää. Vaikka kuvaajani säntäisikin Mikkelistä etukäteen kotiin, jatkui mun kiertue vielä vähän pidempään. Kiertueen reitti vei seuraavaksi Lahden ja Heinolan kautta Mäntsälän, putti- ja viikkokisoihin. Kisailusta ei siis saatu purkkiin materiaalia, mutta reissu oli ehdottomasti käymisen arvoinen. Miellyttävä mutka toimi hyvänä lopetuksena kiertueelle ennen The Hatmanin ajamista parkkiin Läsineulan kupeeseen. Huheja! Saavuttiin Tampereelle. Takana on 9 päivää reissaamista, varhailut 3200 kilometriä. Koska on noita 12-13 uutta rataa, satoja ellei tuhansia heittoja. Muutama sata hienoa ihmistä on nähty tuossa matkan varrella ja en osaisi laskea kuinka paljon hienoja kokemuksia, josta ehkä hienoimpana totta kai tämä kokonaisuus, mutta sitten myös toi Meritoppilan mystinen taikaputti, joka saatiin vielä nauhalle. Reissu oli taas tosi raskas, mutta huikea. Tätäkään ei saatu tehtyä ilman meidän loistavia yhteistyökumppaneita, eli nöyrä kumarrus ja kiitos Lektikan ja Ford Finlandin suuntaan, että heitä saatiin autokäyttöön ja auto palveli oikein mallikkaasti niin päivisin kuin öisinkin. Tällä pystyi jopa nukkumaan välillä. Sitten totta kai suuri kiitos Discmanialle ja Intersportille, jotka ovat todella vahvasti mukana tukemassa, että saadaan tämä koko homma toteutettua. Sekä sitten meillä on ollut mukana myös Ajon.fi ja Avis Autovuokraama, jotka ovat myös mukana tukemassa meidän matkantekoa. Sekä Frisbee Golf Radat, Kosto, Avery Jenkins totta kai nyt ja tulevaisuudessa sekä Innova Store, jotka on tarjonnut meille kaikkea hyvää tähän matkan varrelle. Homma on siis mun osalta pikkuhiljaa paketissa. Nyt ollaan päämäärässä, pikkuhiljaa pystyy painamaan päätä tyynyyn ja lähteä vähän lepäämään ennen uusia seikkailuja, mutta isoin ja merkittävin kiitos totta kai kaikille teille, joita me nähtiin tuossa matkan varrella, jotka oli mukana jakamassa hetkiä ja varsinkin teille, jotka olette tällä hetkellä katsomassa sitä omaa ruutuanne siellä ja meikä teille höpöttää täältä mystisiä Tampereen yöstä. Tää oli tässä, kohta unille ja uusia seikkailuja kohti.